Museojuttu. Museokeskus Vapriikin podcast. Tervetuloa Vapriikin Museojuttu-podcastin pariin. Minä olen kokoelmanpäällikkö Teemu Ahola ja tänään jatkamme Mansarok-podcastiemme sarjaa. Vuorossa on Eppu Popeda Normaali-podcastin toinen jakso. Jatkamme tarinointia Eppu Normaalin kitaravelho Juha Torvisen ja Popedan 80- ja 90-lukujen ikonisen rumpalin Kari Holmin kanssa. Tervetuloa takaisin studioon, hyvät herrat. Kiitos. Kiitos, kiitos. Edellisessä jaksossa pureuduttiin perusteellisesti Manserokin alkuaikoihin ja sinne 70-lukuun. Ja nyt siirrytään muistelemaan Manserokin kultaista vuosikymmentä, eli 1980-lukua. Sehän on monessa suhteessa todella merkityksellinen manserok vuosikymmeni ja sitä se oli myös Epuille ja Popedalle. Jos aloitetaan 80-luvun muistelu Eppunormaalin osalta, niin Eputhan julkaisi kahdeksan studioalbumia 80-luvulla alkaen sieltä kuh, vuodesta. Kuh. <laughs> Kyllä, jos käydään näin ihan itse asiassa tässä läpi. Akun tehdas 80, Cocktail Bar 81, Tie vie 82, Aku ja köyhät pojat 83, Rupisia riimejä ja karmeita tarinoita 84, Kahdeksas ihme 85, Valkoinen kupla 86, sitten on vuoden välivuosi ja sitten vielä Imperiumin vastaisku 1988 Juha, miltä tämä kuulostaa näin, näin vuosikymmenten jälkeen? Se on ollut melkoinen puristus. No tota, ton lisäksi kun tehtiin noin sataa keikkaa vuodessa, niin, niin kainalot hikoo vieläkin. <laughs> Sitä äh, on, on jossain muuallakin sanoa, että toi, monella tapaa toi 80-lukuhan oli semmoinen vähän kuin Vanhan talon remontointi, että, että jos, jos etukäteen tietäisit, mitä on edessä, niin tekemättä jäisi, mutta tota, hyvä, että tuli tehtyä ja niinhän se on vanhan talonkin kanssa, että sitten sit kun remontti on saatu jonkunnäköiseen vaiheeseen, niin voi huokasta, että huhhuh. Kyllä, siinä on syöty elefanttipala kerralla. Kyllä, kyllä. <laughs> joka, vuosi, joka, vuosi, jotain. Toki tietenkin oltiin niin kuin, niin kuin nykypäivään verrattuna vuosikymmenet nuorempia, että ei se, ei se tuossa varsinkaan 80-luvun alkupuolella, siis toi melkoinen tekemisen tahti, niin ei se silloin tuntunut oikein missään. Että oltiin nuoria täynnä intoa ja jaksettiin ja se oli hienoa, totta kai. Et sitten sit tietysti siinä niin kuin monennäköiset tekijät teki sinne loppupuolelle 80-lukua niin jo kaiken näköstä pientä vaivaa ja, ja, ja tota, siitä sitten niin kuin seuraavalle vuosikymmenelle meidän tahti hidastukin ihan, ihan niin kuin radikaalisti. Kyllä, että silloinhan ilmestyi. 90-luvulla vaan kaksi liittyy. Joo, juu, Joo. Hieman, hieman, toisenlainen tahti. Se tota, oli meidän ensimmäinen kultalevy. Että tavallaan se, se niin kun, sanoa, että nosti meidät jonkunnäköiseen suosioon, mutta tietenkin täytyy edelleen muistaa se mittakaava, että et, et, et niin nykypäivään verrattuna ylipäätään tämä musabisnes, ja kaikki, kaikki si- mitä tässä niin kuin tapahtuu, niin oli niin valtavan paljon pienempää, mitä se nykyään on. Et nyt tietysti tänä päivänä puuttuu levymyynti käytännössä lähes kokonaan, että kun on siirrytty tuonne striimeihin. Mutta silloin, silloin sen tai niin levyjä vielä myytiin, mutta keikat edelleen tämmöiset niin varsinkin alkupuolella 80-lukua, niin tämmöiset isot festivaalit, jotka nykyään täyttää kesän, niin eihän semmoisia ollut kuin kuin pari. Ruisrock mm. tietysti ja, ja provinssirock ehkä toisena. Mm. Mutta muutenhan se oli edelleen tanssilava keikkailua, mitä bändit, että kesät kierrettiin tanssilavoja, Aivan. talvet myös. Kyllä, kyllä. Et se, siis, varsinkaan niin se vuosikymmenen alkupuolella, kun, kun rock ei ollut siirtynyt etes ravintoloihin vielä, niin kyllä, kyllä ne oli aika, aika niin arkisia paikkoja, missä, missä, käytiin ja missä yleisö kävi. Nivalan tuiskulaa ja tuollaista järve. ihan peruskauraa. Joo. Tämä on, oikeastaan tästä voitaisiin puhua tästä niin sanotusti 80-luvulla rockbändin vuoden kierrosta, että jos me katsotaan Popedaa, niin Popedallahan oli sama juttu, kahdeksan studiolevyä 80-luvun aikana, eli sieltä tuli rasvoa koneeseen 80, hullut koirat 81, enkelit, 82, kaasua 83, harasoo 84, pohjan tähden alla 85, sitten on välivuosi ja 87 ei ole valoa, hallelujaa, 88. Ja vuosi 84 oli Karin ensimmäinen studiolevy Popedassa. Ne on harasoo. Kyllä. Et mieletön tahti teillä molemmilla bändeillä sekä levyjen tuotannossa että keikossa. Juha sanoi noin sata keikkaa vuodessa. Oliko Popedalla? Meillä oli, jo, jossain vaiheessa oli vähän enemmänkin. Et siinä oli, mentiin 120-130 mutta siinä se on keskiarvo on varmaan se sata aika lailla. Oh, ja sitten, noin, tosiaan, joka vuosi tehtiin vielä levy siihen, siitä, että kun keikat loppuu uuden vuoden aattona, niin oli kuukausi taukoa, niin nyt tehdä levy siinä tammikuussa. se <laughs> oli vähän jo aloitettu tekemään joulukuussa, käyty vähän reenaamassa, Tuli oli pientä hajua, mitä piisejä oli, mutta kyllä niin kuin rummukin tehtiin periaatteessa siinä, niin kuin, ei siinä ollut kolme neljä päivää ja sitten siihen päälle soittoja ja koskettimia ja muuta ja Pauli laulo, niin ei siinä kyllä mennyt kauaa, kun ne tehtiin. No miten Sepuilla? Samalla tavallahan mekin toimittiin. Meidän tahti ei ehkä sen levytyksen suhteen ollut ihan noin kireä, mutta, mutta talvellahan tai kevät Me, talvella ne levyt kevät, tehtiin talvella, ja, ja sitten saatiin, saatiin pihalle ennen kuin, ennen kuin kesä alkoi. Tavallaan siitä oli uusi levy ja uusia biisejä sitten esittää, esittää kun keikkokausi kesällä, Alko. Ne yleensä maaliskuulla, mun mielestä oli maalis kun ne julkaistiin ne levyt, se oli sinä huhti, niin sillä lailla, niin, jo ennen kesää kuitenkin, että tanoin, se oli takaraja oli jossain maaliskuulla, kun se piti olla valmis kokonaisuudessaan. Eli sillä päästiin sitten promotoimaan niin, niin, kesän, niin. kesän kierto, että siellä oli niin, uutta ja niin, ja Sillä lailla, kun sitä otettiin single vielä vähän jo etukäteen ulos, niin ja silloin mentiin sillä että otettiin single kouruja, mentiin 957, että tana Jukkis yleensä vei sinne single, että tuossa on toi single ja saman tien soitti, sama, niin nykyään se on ihan mahdotonta. ei on mitään jakoa enää sellaiseen, että mennään viemään single niin radioon ja sitten lähti soimaan siitä ja sitten se meni ykköseksi, että, että se, näin siinä kävi. Iso muutoshan tuli oh. just, just vuonna 1985, kun nämä paikallisradiot, ka, ka, niin kutsutut kaupalliset paikallisradiot aloitti, Et sitä ennenhän meillä oli vaan Yle. Ja ja mitään tämmöistä soittolista ajattelua ei ollut ja ylipäätään niin kun, niin kun pop ja rockmusiikin soittaminen vielä silloinkin oli Ylellä aika vähäistä. Et, et jo, ja kun to... toimittajat, jotka oli innostuneet, niin, ja oli valtaa, niin he saattoi soittaa. Oli siitä, tämmöisiä niin. Niin pop ja rockmusiikin erikoisohjelmia, Kyllä. joissa sitten niin uutuuksia soitettiin. Et ihmiset varmaan nauhoitti niitä kaseteille sitten. Ja toki siis sinkkujakin myytiin, ei siinä mitään. Mm -hmm. Kyllä, ni, kyllä niitä, ni, niissäkin kauppa kävi, mutta mä luulen, että se vähäinen radiosoitto, niin se kuitenkin levitti sitä uutta, uutta singlepiisiä just sillä tavalla, että ni, niitä nauhoitettiin. Olen itsekin nuorena, nuorena ollut se sormireknappu. Voin laita. vahvistaa tämän myös, kyllä tuli, tuli nauhoitettua hyvin tiivisti, ja just Joo. nimenomaan toi paikallisradio, siellä kuunneltiin listaohjelmia ja muuta, ja näitä uutuuksia, niin kyllä se oli tosi tärkeä. Joo, sitten tosiaan 85 vuoden jälkeen, silloin muistaakseni, 9, eikö se ollut 85 vuonna? Joo, kyllä, vuoden, syksyllä 9, 8, Joo, uh -huh. niin, niin sen jälkeenhän tuo tilanne tietysti muuttuu aika radikaalisti, koska koska tota, sehän nimenomaan suomenkieliselle rokille soi, soi, ihan uuden pelikentän, kun näitä radioita sitten pikkuhiljaa perusteltiin vähän joka paikkaan. Ja kuinka ollakaan, Eppu Normaali esimerkiksi ja varmasti myös Popera soi niissä aika taajaa. Kyllä. Kyllä. Mielenkiintoinen toi teidän vuosi tosiaan just tällä, että, että, kiirettä, kiirettä on ollut. Jos te muistelette vielä teidän musiikillista kehitystä mitä, miten te sitä luonnehti sitten, jos ajattelette tuota vuosikymmentä, että esimerkiksi epu Akun tehtaasta Imperiumin vastaiskuun, niin, niin tota, minkälaisia ajatuksia se herättää? Siis toi, mehän oltiin niin punkinpettureita, kun tehtiin Akun tehdas, joka oli, oli, oli niin kuin sellainen, kun me haluttiin tehdä. Eihän me mietitty eikä ole koskaan mietitty sitä, että, että tämmöisestä ihmiset varmaan tykkää, vaan me on tehty niin kuin, niin kuin, taidetta pitää tehdä omille korville tai silmille, jos sattuu olemaan kuvataiteilija. Niin, niin se mieltymykset meillä muuttu ja, ja tota, me haluttiin tehdä tollasta musiikkia ja, ja osahan siis näistä ns punk -piireistä tuomitsi meidät niin kuin petimme porukat ja, ja meistä tuli kaupallista roskaa. Ja, ja tota, pidän sitä, siis Akun tehdashan on onnistunut levy kaiken kaikkiaan, mutta sitten se seuraava levy, se Cocktail Bar, niin sehän oli vähän semmoinen, että et siinä Pantsen tekemät biisit niinku muuttu aika radikaalisti aikaisempaan verrattuna, mutta meillä edelleen oli vähän niinku epäselvää, että että mikä me oikein, mitä me niin tehdään. Että tavallaan se, me, miten me esitettiin ne biisit siinä levyllä, niin ei tehty kaikille niille biiseille oikeutta. Että meillä oli vähän semmoinen, biisit ei ollut sillä tavalla suoraviivasta rokkia, mitä aikaisemmin oli ollut, mutta ne esitettiin vähän siihen tyyliin. Että se, se on vähän semmoinen, tota, toiset tykkää sitä levystä, se, mutta siis kyllä se nyt, on näin ajan pitkän ajan jälkeen, voisi sanoa, että se on vähän epäonnistunut levy. Ja se, se syy oli just se, että okei, siinä oli vähän semmoinen niin sekaannuksen aika, että mitä me nyt oikein tehdään ja, ja mitä me ollaan. Pientä hapuilua. Pientä viisiin. hapuilua, joo. Mutta tota, sitten tietysti, sit tietysti niin kuin tilanne muuttu ja vähän enemmän tajuttiin, että mitä, mitä me halutaan olla ja mitä me halutaan tehdä. Tai se kiteytyi. Ja, ja tota, kyllä noista siis ylipäätään meidän, meidän, tuotannosta, jos tätä on ennenkin kysytty, että mikä on tämmöinen niin kuin, niin kuin, sanoa peräti rakkaan levy, niin, niin, kyllä se toi rupisia riimejä, karmeita tarinoita on koko tuosta meidän tuotannosta, näin kun sitä katsoo tälleen, tälleen taaksepäin. Niin, ja se, se, on ihan siis henkilökohtaisista mieltymyksistä johtuu, siinä mun mielestä me Pantsen kanssa Öö, e ekan kerran oikein kunnolla niin kuin tämmöinen kahden kitaran juttu, mikä meillä oli siis luonnostaan kehittynyt, niin siinä se on niin ekan kerran kohillaan. Sitten siinä on tota, on hyviä, ne oli valmiina suurin osa ennen kuin mentiin studioon, ei ollut sitä niin loputonta studiossa pyörimistä ja, piisien niin rakentelua studiossa, vaan mentiin, mentiin studioon ja, ja ei nyt ihan sentään, että mennään studioon, soitetaan piisit ja se on siinä, mutta siis sinne päin. Ja sitten ennen kaikkea Martin, Martin piirtämä, nimenomaan piirtämä, koska se ei ole maalaus, niin piirtämä erinomainen kansi, josta, jossa tota on, on kuvina näitä levyn biisejä, jos sieltä osaa ne niin hakea. Mä en ihan kaikkia nimittäin tajunnut, että mistä piisistä ne on ennen kuin, ennen kuin sitten mulle selitettiin. Mutta joo, siinä on jo, jollain tavalla siinä on niinku kiteytyneenä eppunormaali. Ja se on tasan 40 vuotta nyt. Niin muuten onkin, hyvä. On onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Niin, joo, niin, Tästähän me kyllä kehitetään vielä jotain. Niin tulee <laughs> Harasostakin. Aivan, ja, no niin, kyllä. Miten onnia... se sattuukin. Onnea teille molemmille Niin ja mun mielestä Haraso on, mistä mä eniten tykkään. Että okay. Ensimmäinen levy ja ensimmäinen kultalevy ja se, ja siinä on hyviä piisejä alle häntä pois, et löytyy vaikka mitä. Samoin sitten pohjan alla niin kuin jatkoon, niin vieri riitti hyviä piisejä. Sitten me lähdetään, ei ole valoa ja halleluja, niin siinä alkoi jo sillä lailla vähän niin kuin, ei ollut e ihan niin hyviä piisejä, on joitakin, mutta niin kuin, tuohon noin kahteen levyyn niin kiteytyy aika hyvin. Et siihen on mun, ladattu. Mun, mun niin kuin toi alkuaika. Et se oli kyllä mulle niin kuin tärkeimmät levyt. Ja tässä niin musta harasoo levystä niin kuin vielä, kun tämä niin lähti tämä koko juttu. Me oltiin sitä levyä on vähän niin kuin tehty, ja, mutta me oltiin tuulia kiertu, olla kiertueella. Mikkosen kanssa sisuttiin saunassa. Ja... <tulun> ja, sitten mä sanoin Mikkoselle, että lähdetään kuvaan se kansi tonne Moskovaan. Että tehdään semmoinen Venäjä homma siitä. Ja Mikko että ilman muuta. Ja Epe oli siellä samalla risteilyllä mukana. Ja äkkiä pyyheet vaan päälle ja sinne haettiin Epe siellä, se oli jossain siellä takakannella, että Epe kuulee, lähdetään kuvaan se kansi Moskovaan, että me on tämmöinen idea Mikko kanssa. Joo, ilman muuta. Ja sinne lähdettiin sitten kuvaan kansi sitä koko harrasoo niin juttu niin kuin tavallaan lähti sitä. Tuulia sauna, saunassa istu. Niin, siinä ei siis sitä nimeä esimerkiksi. ei. ei, johon, ole ei. Se, Vaan se nime sitten täällä joku, Epe tai joku sen keksi sitten harrasua. Oliko sitten niiden kuvaussessioiden jälkeen, kun me oltiin siellä Moskovassa sitten. Siellä otettiin ne kuvat sitten, legendaariset, punaisella torilla. Kyllä. Joo, nehän siksi. on <laughs> siis. Siis sehän ihan hauska. mielipuolinen oh, idea. Se oli todella hauska reissu Ja kaikki tämä on syntynyt saunassa. Saunassa, joo. Tästä kun huomaa, kuinka tärkeä paikka sauna on. Ja laivalla vielä. Laivalla vielä, tuuleella kiertueella. Tuuleella kiertueella <laughs> on tehnyt kaikenlaista hienoa. Ja ideoita. Mahtava tarina. Minkälaista muuten oli hypätä popedan kelkkaan silloin? No se oli ihan aika luonnollista eihän siinä mitään, Olihan mä poikia koko ajan seurannut kain kautta viisi vuotta kattelussa touhua. Varsinkin alkuaikoina niin oli vähän semmoista, että mä en oikein kaikista heidän punktutuista tykännyt ja, ja, folioilla pelleilemisestä lavalla laser-souta ja muuta, mutta se kuulee ehkä siihen kehitykseen, että se, se oli vähän hurjaa, niitä mönkiäislauluhommia ja kaikki oli niin sitä vähän katsoi, että kyllä on hulluja nuo jätkät, että ei sillä mitään, mutta ei mitään. Pojat, pojat teki omaa juttuansa ja sitkeästi ja sitkeästi. Ja... No kaasua levyhän sitten tuli, niin kuin, siinähän oli jo niin, kuin, siinä oli niin hyviä piisejä, että se oli niin kuin, että ihan täys nappi. Se vaan ei myynyt vielä kultaa, ei ollut vielä ihan popen aika silloin, kun se tuli mm -hmm. julkaistiin. Että se, se sieltä vaati vielä sen vuoden kaksi eteenpäin. Että... Mutta sillä se pohjatyö tehtiin, sitä levynkin hyvää myyntiä sillä kaasua levyllä. Että, että kyllä se kaasualevy on, mä pidän ehkä kaasua levyä Popenan kaikkien aikojen parhaimpana levynä. Että, vaikka mä en nyt soitakaan, mutta ei sillä ole mitään väliä. Mutta se, siinä on niin loistavia biisejä. Meidän keikkasetti sitten sisällä, oli aika lailla, kun me lähdettiin silloin tuonne 83, niin oli kaasua levyn Kyllä ne jengi meni ihan uskomattoman hyvin. Niin kuin, että. Sitten pikkuhiljaa tuli niitä Harasol levyn biisejä, kun saatiin tämän reenattua. Se oli ihan niin kuin, tavallaan mä soitin niin kuin, ihan kaasua ajastavia alkuaikojenkin biisejä oli, että saatiin setti kasaan. Että. Hienoja biisejä. Kyllä. Tuosta tekisi mieli kysyä teiltä noista, nyt on tässä on puhuttu myös levyn kansista, mikä on tietysti tärkeä osa tuotetta, niin Epoilla Martti on tehnyt levyn kansia mm -hmm. ja, ja tota, oletteko te olleet muuten kuinka bändinä siinä levyn kansien syntyprosessissa vai miten, miten, ne silloin synty? Kyllä ne on varmaan ainakin meillä syntynyt aika lailla niin kuin Martin toimesta. Et Mar jos ei Martti ole tehnyt, näin no muista, että jos Martti ei ole suoraan tehnyt kantta, niin on ollut ainakin vahvasti niin kuin Epen kanssa sitä vääntämässä. Että levyjen nimethän on ollut enemmän semmoisia heittoja. Mm. Et, et Kuka, kuka, nyt mistäkin jostain se juttu on aina lähtenyt ja nehän on ollut just semmoisia, että joku heittää jonkun jutun ja joku nappaa kiinni ja, että tohan voisi toimia ja niitä on tälleen heitelty ja väänelty. Mutta kyllä kannet, kyllä ne niin, no joo, no jotain, joku maksimum jeet, yeah, yeah, jeet, the who lainaus, niin en mä muista mistä se, mistä se etes tuli. Niin kuin se ajatus siitä, että, että napataan toi kuva ja tehdään siitä niin kuin replika. The keikkajuliste, joku varhainen keikkajuliste. Akun tehdashan on siis kosmosfaktorin mm, juttu mm. tietysti. Kyllä, CCR. Joo, ja samaten kuin siis Aku ja köyhät pojat, siis se nimihän on William the Poor Boys, mm. se, siitähän se, siitähän, se, tulee. Juuri. Ja, mutta kansihan on toki ihan, ihan jotain muuta, siis -aku, aku, on siinä niin kuin partanaamassaan. Ja nyt, nyt, kai sen voi vuosikymmenten jälkeen paljastaa, että kun Akun isä oli nähnyt ekan kerran sen, sen kannen, niin ei tunnistanut poikaansa, koska <laughs> Aku oli kasvattanut parran. Siis asu jo muualla, ei enää siinä vaiheessa asunut vanhempien luona, ne oli kasvattanut parran, eikä isä ollut hetkeen nähnyt. No Akun kohdalla tietysti se parran kasvu on semmoista, että se kasvaa melkein viikossa sellaiseksi, mutta, <laughs> mutta joka tapauksessa, että tämä on musta niin kuin hauska, Yksityiskohta, kun kansista puhutaan. Että Kyllä. Oma isä ei tunnistanut, että kuka tässä kannessa. On. Onnistunut maskeeraus, luontainen maskeeraus. Joo, joo. Ja sittenhän Epoilla on tietenkin tämä valkoinen kupla, jossa on tosi upea kansi. <laughs> Beatles, vitsi. Kyllä. Tietenkin. Ja, ja tota... Sitäkään mä en muista, kenenkä, kenenkä idea se oli. Ne noi, noi, on, useasti ollut just semmosia, että vitsaillaan jotain, heitellään jotain ajatuksia, joku nappaa kiinni tosta mm. ja se kehittyy johonkin suuntaan ja sitten yhtäkkiä huomataan, että meillähän on levy nimi tossa. Että. Ilmeisesti popilla vähän samaa. Mä en ole kyllä ollut niissä kansihommissa mukana. Ne on varmaan aika pitkälle epe, epe saattanut Kostilta ja Paulilta tulla jotain ideoita ehkä, tai, mutta en tiedä, kyllä Epe aika pitkälle hoiti. Ja Lahti sen Kari tietysti niin, sitten. Niin, niin sit Lahti sen Kari kun otti kuvat joo, ja, joo. miten, jossain vaiheessa. Miten niin, justhan sä kerroit, että että joo, mutta se kansi... toteutus, <laughs> siis <laughs> niin, juu, se, niin, niin, niin toteutus, no, ja tietenkin sitten kun ne kuvat oli sitä Harasoosta, niin, niin ei, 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 tavallaan Epe tai joku Epen ryhmä sen sitten niin kuin, tavallaan teki sen homman. Niin Mutta niin, juu, että se, niin, niin juu. Juu. mutta kyllähän jotain ideaita nyt on joskus ollut heitelty kanssa samalla lailla vähän, mutta pääasiassa Epen porukka on sitten ne taittanut ja tehnyt sitten ne lopulliset, Mutta hienoja, molemmilla bändeillä hienoja ja hyvin erilaisia kansia, kun katsoo sitä repertuaria 80-luvun tuotannosta. Nyt ei näy kuvassa. Niin. Tässä podcastissa. Valitettavasti ei, se olisi hieno saada tähän semmoinen potpuri, mutta tulkaa manserok näyttelyyn siellä niitä näkee ihan vinyylikansina. Jos puhutaan epuista ja popedasta, niin täytyy puhua myös tämän podcastin nimestä, eli Eppu Popeda Normaalista, joka tapahtui vuonna 1987. Silloin molemmat bändit täytti 10 vuotta, eikö vaan? Mm. Ja sen kunniaksi... Itse asiassa nyt, nyt me taidettiin täyttää 11, mutta, no, mutta se meidän, meidän ajanlasku saattoi olla silloin sen verran sekavaa, että... <lacht> <lacht> että, että tota... Se oli noin. noin. Se oli noin noin. noin, noin. Mutta oliko se näin, että... että tota... Eppu Normaali synty kuitenkin tämmöisestä tasavuotisjuhlinnasta ja, Joo. ja silloin julkaistiin 20 vuotta Sikana-kappale, joka oli Suomen ensimmäinen CD-single. Aivan oikein. Mikä on legendaarinen asia sekin. Ja sitten, että lähditte kiertueelle, yhteiskiertueelle. Kertokaa tästä jotain. Tämä oli mielenkiintoinen mielenkiintoinen juttu. No si siinä oli semmoinen hauska, tai hauska ja hauska homma, että, että molemmat bändithän oli näissä vakiopaikoissa, siis näillä tanssilavoilla, aivan hemmetin suosittuja. Mutta jostain ihmeen syystä tämä yhteiskiertue veti vähemmän väkeä kuin nämä bändin, bändin omat keikat. Siis tämä huomattiin niin kun, siis todella monessa paikassa, että mitä hemmettiä, että, tää, että jotain hämärää siinä oli. Siis. Ja, ja tota, sanotaanko nyt sillä tavalla noin itse siitä kiertueesta, että, että sehän oli ajatuksena hemmetin paljon hienompi kuin, kuin sitten itse toteutuma. Osittain johtuen siitä, että se, sanotaanko, että se niin kuin, tekniikka siihen aikaan, mä tarkoitan niin äänentoistoa, monitor, monitorointisysteemeitä ja tämmöisiä, oli niin alkeellisia, että ne, et nykypäivänä jos tuommoisen toteuttaisiin, niin se olisi oikeasti huomattavan paljon hienompaa. Että tuossa enemmän liikuttiin niin kuin ajatuksen tasolla, että tämä on hieno ajatus, toteutus ei niinkään. Ja nyt mä en puhu niin kuin bändien esityksistä, vaan ihan, että se tekniikka ei, ei riittänyt niin tuommoisten asioiden kunnolla toteuttamiseen. Ja olihan se nyt kieltämättä varmaan aika kostein reissu. Meillä, meillä oli, yksi, yksi tota, eräs kotimainen panimo – kiertuen sponsorina ja, ja tota, siitähän, siitähän tota, taisi olla niin, että ei siinä välttämättä kovin isot summat rahaa vaihtaneet omistajaa, vaan enemmänkin se oli tuote. palkinto. tuote ja ja. <laughs> ja tuota. Mä en sitä yrittänyt muistella kanssa sitä, että mitä keikkuja tehtiin. Oulun mä muistan hyvinkin, mutta siinä oli muutamia semmoisia kohtia, että mä, mä, en kyllä muista että niitä paikkoja, mutta jos katsoo sitä meidän sitä vihkosesta, mikä, missä on ne paikkakunnat. Siilijärvellä oltiin näin. Siilijärve, Siilijärvellä mä muistan, joo, joo, kyllä, no. joo. joo, joo. Mutta ne oli aika lailla vähän kuin niinku samoja paikkoja. Jotain konseptitaloja oli pieniä. Ja taidettiin ja, Helsingissä, oltiin jossain isommassa jutussa, jos niin, oikein muista. Niin, muistan. Joo. Mutta, joo. mutta ei, ei, mitään, ei mitään jäähalli kertoa, että kyllä Ei, ei. Tuli, että... ei Aika ei ollut ei, vielä kyttä, ei, Tänä päivänä se meni jo ihan stadion osastolla. no, en tiedä stadionista, mutta, mutta halleihin kuitenkin. ainakin. mutta eihän silloin, silloin kotimaiset bändit, Todellakaan kiertäneet vielä. Ei mitään mahkuja päästä. Niin edelleen niitä tanssilavoja vielä tuossa vaiheessa. Et jos sä sanoit, että kahdeksan seitsemän vuonna tämä tapahtui, niin uskon, uskon sinua, ole tarkistanut faktat, niin, niin, tota, joo, kyllä se tans, siis todellakin. Siilijärven huvikumpu oli yksi, joo. joka tässä jo mainittiinkin. Ja, ja, tota, mitähän Saarijärvellä oltiin, sen mä muistan. Se oli, joo. No, Joka oli tämmöinen urheilu, urheiluhallityyppinen, mutta ei suinkaan mikään jäähalli, vaan... Olikohan on. Tuiskulassakin sä et Ihan niin Ja vaan. meillä on tota Mansero-näyttelyyn tulossa videomateriaalia Ylöjärveltä. Ylöjärveltä? Näin lukee meidän, meidän mm. tiedoissa, että koska siinä on sekä eput että, että popeda, popeda lavalla ja 20 vuotta sikana on se viimeinen biisi, mikä siinä soi, niin siihen on merkitty paikaksi Ylöjärvi. Ja se näyttää koululta. Mitä hei, ei, tai ei tällaiselta... oi, olla, mä en muista, Joo, meidän täytyy katsoa cool. tämä video jossain kohtaa, ei, mä näytän tämän teille <laughs> joo, koska tämä on semmoinen vasta löytynyt siis kotivideonauhote. Oho, Kansala Mitä Kansalaisen ihmettä? nauhoittama. Missä mä koulussa? Kansalaisen, kansalaisen vielä. Kyllä, kansalaisen, <laughs> kansalaisen eli käs fanin nauhoite. Mutta täytyy, täytyy harmi, että me ei voida tässä podcastissa sitä katsella, mutta, mutta tota... Ehkä se on parempi, että me emme sitä tässä, <laughs> tässä näe, mutta tämähän, tämähän vaan nyt tässä todistaa se mun, mun väittämän tästä, Kyllä. että kun englantilaiset sanoo, että muusikot, että, että niin kun jos muistat 60-luvusta jotain, niin et ollut paikalla, niin tämä suomalaisilla se tuli tämän 20 vuotta myöhemmin, että Kyllä. jos muistat 80-luvusta jotain, niin et ollut paikalla. Juuri näin. Manserok-bändit, jotka laulaa suomeksi, ei juurikaan tehneet ulkomaan että Keikkailu oli täällä kotimaan kamaralla, mutta tämmöinen mielenkiintoinen juttu, että Eppu Normale on soittanut ainakin kerran Roskildessa. Kerran, Kos, Koska tämä tapahtui ja miten, miten, te sinne päädyitte? Olikohan se 85 vai 6, 80-luvun noin puolessa välissä. Ja, ja tota, Roskilde-festivaalillahan oli semmoinen tapa, että, että jokaisesta Pohjoismaasta otettiin, otettiin tota, joku sillä hetkellä merkittävä bändi esiintymään sinne. Ja, ja, niinpä me sitten, sitten niin kuin sinä vuonna meille lankesi vuoro, että Korjuksen Tapio oli sitä järjestelemässä. Siis tähän oli niin kuin Epen ja Korjuksen tämmöinen yhteinen, yhteinen projekti. Ja, en mä muista, kyseltiinkö meiltä paljon, että, että haluatteko. No ei kyllä, kyllä varmaan kysyttiin. En mä sitten että selvä, että me, totta kai, että lähdetään sinne vaan. Luonnollisesti tajuttiin, että et mehän esiinnymme niin kuin Roskildessä olevalle suomalaisyleisölle, eikä meillä ollut siis mitään haaveita mistään, niin kuin, että nyt valloitetaan ulkomaat. Ainoa tämmöinen pikku ristiriita, mitä meillä tuli, tuli siinä Epen kanssa, niin oli se, että me oltaisiin haluttu esiintyä illalla teltassa. Mutta Epe oli sitä mieltä, että nyt pitää niin suomalaisbändien statusta nostaa, että meidän täytyy olla päälavalla, joka tarkoitti automaattisesti siis sen, sen päivän, milloin me siellä nyt sitten oltiinkaan, niin, niin sen päivän aloitusslottia, eli varmaan 12 Joo. ollaan esiintymässä 12 päivällä Aivan. ja ei todellakaan ole, ole niin kuin hyvä aika esiintyä ja vielä tämmöiselle niin kuin ihme slaavipändille, siis niin kuin mm -hmm. sikäläisen yleisön silmissä. Ja, mutta suomalaista yleisöä siellä oli ja, ja tota, toki muutakin muistan heidän kyllä, että me kuultiin sitten myöhemmin, että et tota, oli tullut niin ihmetteleviä kommentteja, että mitä, tämä mitä touhu on. Muten, ed on. Niin, edelleen on sitä mieltä, että se, se olisi ollut se äh, teltaslotti illalla huomattavasti paremmin. Silloin oltaisiin esiinnytty varmaan aika lailla pelkästään suomalaisille. Mm. Et meininki mm. olisi ollut taatusti. Niin, fiilis olisi ollut vähän niin, eri. Niin. Käynyt Englannissakin? Ollaan käyty jo, me oltiin Liverpoolissa. Liverpoolissa, niin muistelin jo. Ebu Rockissa, Ebu eli European, Ebu Broadcasting, European Broadcasting Company, <laughs> eli, eli, siis tota, yleisra Euroopan yleisradioiden liitto, järjesti joka vuosi Ebu Rockin, joka oli oli semmoinen, että eri ylemaissa ja niitä radioitiin sitten niin kuin eri puolille Eurooppaa. Ja, tästä Epe saa sen sijaan kyllä pisteet tästä, tästä jutusta, että vuotta en muista, mutta se on ollut sitä 80-luvun loppupuolta. Ja kävi sillä tavalla, että Yleltä en muista kuka se toimija oli ja vaikka muistasinkin en kertoisi. Ehdotti niin kuin Epen kautta, että kun se Evurok on Helsingissä, että voisit, niin kuin Eppu voisi nyt tänä vuonna olla Suomen edustaja. Ja oli sanonut tälle toimijalle suoraan, että, toi on nyt lähinnä vittuilua. Et kun se on niin kuin tämmönen, se koettiin tietysti myös tavallaan niin kuin palkintomatkaksi, koska ei siihen aikaan niin kuin suomalaiset bändit ulkomailla kyllä pahemmin kierrelly. Oivan. Ja, ja tota, no, se, se niin kuin feidattiin, että me ei Eburokissa Helsingissä esiinnytä. Ja olikohan sitten seuraavana vuonna se Liverpool. Ja, mm. ja sitten sit tota, sit me lähdettiin, lähdettiin edustamaan Suomea. Samana iltana esiintyi muun mm. muassa Tom Robinson, jos tämmöinen muistetaan. Ja, mm. ja tapasimme hänet ja ja tota, eihän se keikka siellä paikan päällä tietenkään mikään menestys ollut. Liverpool oli aikamoisessa, aikamoisen työttömyyden kourissa. Siellä oli erittäin huonot ajat. Lipuhinnat ei ollut kovia, mutta, mutta paikalliset enemmän. tuli tietysti kattoon Tom Robinsonia. Sen muistan, kun Martti siinä rokin innoittamana sätki aika vauhdikkaasti siinä lavalla ja Piisi loppu, niin sieltä kuuluu huuto, että We don't dance like that here. Välitön palaute Emme tanssi täällä tuolla tavalla. Upea, upea hetki. Suomen maine kasvoi siinä. <coughs> Tässä on hienosti eppunormaali ollut tällaisena suomirokin ja etenkin manserokin sanansaattajana maailmallakin sitten. Tämä Tanska ja Englanti hallussa. Niin, Ruotsi toki. Siis Ruotsissahan me on käyty... käyty ei nyt, Kaksi, kolme kertaa, neljä kertaa käyty vuosien varrella. Ja toki sielläkin siis ihan suomalaiselle yleisölle, että me, et näillä, näillä meidän, meidän reissuilla ei ole ollut mitään sellaista ajatusta, että nyt lähdetään maailmaa vallottaa, vaan nimenomaan se, että toi on, on niin kuin mukava käydä keikalla jossain muualla. Ja, ja täysin niin tajuten se, että, että suomalaiselle yleisölle siellä ei ja se on ollut erittäin ok. Juuri näin. Joo, mekin Kyllä. oltiin Tukholmassa, käytiin just suomalaisten, suomalaisten, pääasiassa suomalaisia oli siellä katsomassa. Ja, ja sitten on jotenkin noin Viron reissut Tartossa, Tarto, musikpirut, siellä tuli käytyä. Ja sitten tietenkin silloin, kun Viro itsenäistyi, niin sitten oltiin vanhassa kaupungissa, tai noin Virossa. Okei. Okay. Siellä me oltiin, tanoin, siinä oli todelle pistetty lava, ja, sen jälkeen oli semmoinen klubilla oltiin. Ja se oli vielä niin hyvä, kun tolle, me saatiin sitten tuolle karppasille, että et myy sitten mitään, mitään muuta keikkoja lisäksi siinä, että lähdettiin käveleen sitten sieltä, sieltä hotellille, niin katsottiin, siinä oli klubi, niin noin juliste, että tänään popera. <tosilut> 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 että ei, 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 voi olla totta, että talo ei siis... <tosilut> Meillä ei ole puhuttu tämmöistä mitään. Joku no ottanut täysin valtuudet ja pistänyt sinne, niin kuin, että me esiinnytään mukaan siellä. No mutta hei, no me tarviiko sinne kattoon. Ta nyt kaikki, kaikkea Ei tarvikaan, me mentiin sitten kattoon sinne ja kyllä me jotenkin saatiin sellaista, että joo kyllä täällä tänään esiintyi Popela. Täällä on tänään. Mutta, niin ei voi ottaa Hotellille takaisin ja me ollaan kuule keikalapojat tuolla, että pakko se on mennyt lähteä. Ja, ja no, siellä oli joku no, trummut siellä oli ja kyllä me jotain soitettiin siellä no, sitten. No, niin, niin. ei sinne mitään, mutta ja on hienoja juttuja kun kävelee niin hotellille ja ihan tyytyväisellä keikkaa ohi, Niin, että, totta, ei juklat. Me ollaankin tuolla klubilla vielä sitten. Niin kuin, että. Tämä ehkä kertoo myös tästä Manserokin asenteesta, niin kuin, että todetaan ei, no, sitten vetää. klubin ovelta, että hei, mehän ollaan täällä tänään keikalla ja no, sitten mennään vetään keikkaa. Joku stara olisi voinut sanoa, että eihän tämä laatua, ei käy ollenkaan laatuun. No, että... no sitten oltiin Libanonin reissut, me te, tehtiin. Ai sitten. niin, teillä oli Ne niin. Oli ihan hienot. Ne oli, ne oli tanoin, se, on, se, on, ollut, tota, mikähän hän asia. Oliko se mennyt 90-luvun puolelle? Jos pitäis pitäisi se, veikata, ei, niin siellä 90-luvun... Se, 90 joo, joo, se, luvun... oli, se oli kyllä, mun mielestä oli jo Karoliina aikaa, niin kuin, 90-luvun loppua tai 90 98, jos pitäisi joo, veikata. Joo, joo, niin on, joo, joo. Joo, se oli hieno reissu, kahdeksan päivää. Et te esinytte... Ja te Joo, me esiinyttiin... Rauhanturvaajille. joo, rauhanturvaajille siellä tavallaan suomalaisten päämajassa. Se oli suomalaisia. Siellä oli joku 1200 rauhanturvaajaa ja, ja tanoin, siellä oli ja oli mun mielestä kolme esiintymistä oli siellä peräkkäin. Ei ihan peräkkäin, vaan yksi vapaa-pää. Sitten me kierrättiin vapaa pitkin siellä Peirutissa ja pitkin siellä. Meillä oli kaikki armeijan varusteet päällä, kypärät, luotiliivit, aina kuljettiin siellä ulkopuolella tämän, tämän tukikohdan. Ja tanoin. siellä oli hyvin, jos ajattelee, Beirutin PH. Että, ihan hyvät kamat sinne, joku, joku oli tuonut sinne. Mutta mulla oli esimerkiksi omat rummut mukana ja pojilla oli kitarat että mun mielestä jotain vahvistimia. Finnairin rahtikoneella, millä mentiin, niin ne sinne tanoin, pakkas sinne rummut kyytiin. Että tanoin, on varmaan onnistus paikaltakin jo on rummut. Siihen aikaan ei jostain syystä, ei ollut sillä että ei saatu sinne vuohdattua rumpuja. Että Aivan. Pitääkö tämmöinen juttu ne. paikkansa? Siis mä en tiedä, onko se ollut toi... toi nimenomainen reissu, mutta joku näistä rauhanturvaa ja paikkoihin tehdyistä POPEDA-reissuista, että, että, että majoitus oli, oli sillä sellaisessa paikassa, missä ei ollut ilmastointia, mutta jokaiselle oli tuuletin. Että pystyi joo, yöllä nukkumaan. Olla, joo, ja ja sitten mulla on kerrottu tämmöistä juttua, että, että siis kaikki, kaikki muut paitsi yksi bändin jäsen herää yöllä, kun on järjettömän kuuma. No. Ja sitten huomataan, että no ei ole mikään ihme, koska tämä yksi bändin jäsen nimeltä mainitsematon kosketinsoittaja, on kerännyt ne kaikki tuulettimet niin kuin itselleen. saattaa olla jo näin, kyllä muista omasta ihan, mutta toi, Totena tämä on mulle kerrottu ja pidetään tämä totena, koska tämä on niin kuin ihan, hauska juttu. Tämä voi olla täysin mahdollista. joo. Se oli, oli, oli ihan, ihan hieno. Viimeinen keikka oli semmoisessa paikassa kuin Nagura. Se oli sitten niin kansainvälisen kansainvälisten ö, rauhanturvaajien tukikohta. Ja, ja tanoin, siellä oli se viimeinen keikka sitten ennen kotiin lähtöä. Ja, ja no, se meni vaihtelevasti sitten jengiin. Siellähän siellä, siellä suomalaisten, heidän he piti meitä, niin kuin ne oli ihan innoissaan. Ja, ja, varsinkin vielä, kun me kierrettiin niitä poseja, missä oli niin kuin, niin tavallaan niin kuin ne vartijat silloin, ajanhan piti olla poseissa porukkaa. Sieltä otettiin erä sitten niin kuin, kolmea ja jaettiin, mutta se oli ihan tolkutonta se viinan määrä, mikä sitä tarjotti. Ja pystyi juomaan kukaan ihminen, kun he piti meidät niin hyvänä, kun me entiin, että paten porukka tulee, Katson, niin se oli, se oli kuin ihan uskomattoman hienoa kyllä se, se, taloinen, se, se, meihin suhtautuminen. Artistia kohdeltiin kuin ihmistä. Joo, silloin voi sanoa, että kyllä kohdeltiin poikkeuksellisesti ihmistä. Niin ihmistä. Mutta siitä, vielä, siitä, niistä äh, niin vaan joku sanoi, että kunhan täällä hyvin porukkaa on, niin joku sanoi sitten, että joo, että kenialaiset tulee sen takia, kun ne saa täällä ilmasta ruokaa, että siinä oli myöskin sitä semmoista. Joo. Niin kuin, että Aivan. Niin, no. niin sulla jotain, Juha, Niin, niin, niin mä muistan, että meillekin tarjottiin, en muista, että näitä rauhanturvaajiahan joo. on ollut varmaan useammassa paikassa, että joskus oli puhetta tämmöisestä, joo. että, että lähettäisiin tekemään tuommoinen keikka, mutta se johon ei me koskaan tehty, joo, se kyllä. mä en joo, pysty muistamaan niin, mikä toi. se, ei, ei siinä mitään periaatteellista juttua ollut, todennäköisesti joku aikatauluhomma, että ei vaan, joo, vaan, vaan niin kuin sopinut meidän Aivan, silloin päässy, aikatauluihin. Niin. Aivan, Meillähän on muuten manserok näyttelyn Popeda-lavalla on Kostellon kitaralaukku, joka on siellä Libanonissa käynyt, en tiedä oliko peräti sitä reissua varten tehtykin, mutta mm. siinä, joo, on, siinä on siinä Suomi, Suomi-tarrat ja muut. Joo, kyllä. kyllä. Pakko palata vielä tuohon teidän Roskilden keikkaan, koska muistan kuulleni tällaisen tarinan, että te puhelimitse raportoitte 957 Roskilden kuulumisia ja pahaksi onneksi onnistuitte keskeyttämään Tule ja Puserra deittiohjelma ja tästähän sitten kotosuomessa pillastuttiin, että mitä tämä tämmöinen on. Joo, se oli, tota, se oli näin, siis Korjuksen Tapio, joka oli meidän, meidän mukana siellä, niin järjesti tällaisen, tämä on niinku merkittävä juttu, että, et niinku suomalainen bändi on Roskildessa ja vielä siis tämän alueen bändi tietysti ja, ja 957 on sitten suora haastattelu. Ja, ja, se tosiaan, koska se oli suora, niin se osui tämän deittiohjelman kanssa samaan hetkeen. Se keskeytettiin se vähäksi aikaa se deittiohjelma tämän meidän, meidän haastat, haastattelun vuoksi. Ja näin olen kuullut, että 957 oli tullut pommiuhkaus. Siitä suututtiin niin paljon, se, se deittiohjelma oli valtavan suosittu ja si, sit me hölistää jotain omiamme Roskildesta niin se ei, ei nyt jonkun pirtaan, pirtaan sopinut. Siinä sieltä... meni jonkun, jonkun mahikset siinä kohtaa, niin. kun artistit puhuu musiikista, että pitäisi juu. päästä deittailleen. Nimenomaan. Ymmärrän kyllä Joo, on ehkä, se, ehkä se pommiuhkaus nyt oli vähän liioittelua, mutta harmistuksen ymmärrän kyllä. Kyllä. Hienoa, me ollaan puhuttu paljon, paljon nyt tästä 80-luvun kultaajasta ja paljon olisi puhuttavaa kyllä 90-luvusta ja 2000-luvusta ja 2010-luvustakin, mutta meidän täytyy melkein kuitenkin hypätä tähän päivään, koska te molemmat olette varsin aktiivisia tänäkin päivänä, te ette ole jäänyt sinne 80-luvulle. Parempi niin. niin. kyllä. Hengissä ollaan. Joo, jotkuhan heen. jäi ikävä niin. kyllä. Siis, niin. Siis to nyt kun mainitsit tuon 80-luvun, niin täytyy nyt sanoa, kun tässä, anteeksi jos mä nyt menen takaisin sinne ihan hetkeksi, mutta kun, kun tässä on, ja kaikki tietää, tämä on ihan yleistä tietoa, että se oli muusikoiden keskuudessa varsin kosteita aikaa. Mutta on tietysti syytä muistaa, että kyllä se, se kosteus oli niin kuin halki koko yhteiskunnan. Nyt näin jälkikäteen ajateltuna tuntuu jopa. Todella kummalliselta, että, että, että miten se on voinutkin olla sellaista aikaa, että, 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 että tota, ihan siis val, valtiovallan ylimpiin kerroksiin asti se kosteus, kosti, niin kuin tiedetään, pääsi Venäjä. ja, ja Venäjä-suhteet hoidettiin vodkan voimalla mm -hmm. ja että se on ollut kyllä niin kuin, niin kuin, merkillistä aikaa ja niin kuin sanottua ikävä kyllä kaikki siitä ei tietenkään selvinneet. Kato, aika paljon se johtuu sitä, kun muistan, kun kontra-aika oli sellaista, että äh, kun ei tahtunut päästä keikan jälkeen ravintolaan, kun oli potsari, joka esti pitkätukkien pääsy valkoisen pöytä, mm, pöytään, mm. mutta 80-luvulla alkoi vapautua tämä kaikki. Niin tämä koko yhteiskunta vapautui tavallaan, se, se viina, viina niin kuin juonti, helpottui jotenkin sillä lailla. Tuli, tuli juottoloita ja muuta, vaikka ei varsinaista pupikulttuuria vielä ollut, eikä, mm. eikä pussikaljakulttuuria ei ollut vielä olemassa, mutta se kuitenkin vapautui sen verran. Tietynlaisia rakenteita n, purettiin niin, sitten. On, niin, niin, niin on, nimenomaan. Ne on, ja ne, ehkä se sitten oli semmoista opettelun aikaa, että miten, miten tämän asian kanssa niin. Niin niin oikein ennen kuin Se tasaantui sitten sen niin, niin. Kyllä, kyllä. Näinhän monessa asiassa menee. Ja saattaa tulla tiettyjä ylilyöntejäkin, jonka jälkeen kyllä. sitten mennään semmoiseen vähän normaalimpaan. Mutta mitä teille niin. tänä päivänä kuuluu? Mitä kuuluu epuille ja mitä kuuluu Karille? Eppu Normaali valmistautuu tulevan kesän keikkoihin. Ei ihan vielä, mutta aivan, aivan kohta ruvetaan treenaamaan. Ja me te tehdään, muistaakseni, onko niitä nyt 15 vai 16 keikkaa tulevana Heo, on. kesänä. No. Minä tykkään keikkailusta, siis musta mm, se, se on se on ihan mahtavaa. Ja varsinkin siis nykyään, kun olosuhteet on, on sellaiset, että, että silloin nuorena niistä saattoi vaan haaveilla. Laitteistot on hyviä, liikkuminen sujuu, kunnon on keikkabussilla, ollaan hotellissa yötä. Tää, sehän on, ei tarvi oikeastaan tehdä muuta, muuta kuin soittaa se puolitoista tuntia, 75 minuuttia, mitä festivaalilla soitetaan. Niin. Voi keskittyä olennaiseen. Voi kesk todellakin keskittyä olennaiseen. Onko teillä tulossa festarikeikkoja ja pienempiä areenoita ja näin vai minkä, miltä se? Kesä tehdään festari, festarikeikkoja. Okei. Okay. Kyllä toi kesä siis ihan kaikille on varmaan se, että, se, että ne on niitä festareita, niitä on joka viikon loppu käytännössä, että, että tota, tosiaan ero, ero meidän alkuaikoihin on niin kuin huima. Että kesä, kesällä oltiin tanssilavoilla, mutta Ei, nyt mun, ollaan, nyt ollaan festarilla. Festarilla, Joo. Kyllä. Hienoa. Se on mahtava, mahtava varmaan bändillekin pitkästä aikaa päästä taas. On, on. toivotaan, mit... että muillekin kuin mulle. <laughs> ja mitä tuota, sosiaalista mediaa on seurannut, niin kyllä teitä keikolle odotetaan, että kyllä siellä semmoinen kuhina jo käy. Kyllä se vähän siltä näyttää hyvä, niin tietysti. Juuri kyllä näin. Kyllä se motivoi sekin, vaikka itsellähän tätä nyt tehdään. No niin, <laughs> mi... Koska kyllä. on hienoa soittaa, niin sit soitetaan. No mitäs Kari? No mä en oo soittamusta lopettanut ikinä, että kyllä mä sanoin, mä otan kaikki keikat, mitä vaan pystyy tekemään, että mä tykkään keikkailusta. Kaikenlaisia bändejä tässä on ollut ja on edelleenkin, jota noin tehdään kaikki keikat, mitä on. Perukalassa välillä ja tehdään sitten keikkoja. Että. Ai niin, sulla oli se Se, tuli vähän niin kuin takaisin nyt tuossa. Jukki se aikoina ja melattiini, mut opetti siihen Joo. paheeseen. Ja mä jatkoin sitä aika pitkään, mutta nyt mä olin vähän aikaa sellainen vähän hiljais, että tein jonkun reissun yhden kesässä. Ja, mutta nyt mä oon vähän aktivoitunut, oon kerhotoiminnassa ja muuten mukana. Ja. Teet ja, itse ja itse on messukki, mutta Teet niin itse on perhomessukki ja Joo, kyllä totta kai itse. Ja, niin, ja osan av avoistakin mä teen itse. Mutta se on ihan mukavaa touhua. No niin, että Popedasta on moneksi, että sieltä oppii perhokallistuksia. No vaikka senkin, joo kyllä, joo. kyllä. Karilta täytyy kysyä, mitä ajattelet Popedasta-vuosimallia 2024, nyt kun Pate on, Pate on vaihtunut Olli Hermaniin ja yhtyön valmistautuu keikkarundeihin uuden solistin kanssa? Tätä on kuulta kysytty siis ihan jatkuvasti jo kyllästymiseen saakka. Mitä mieltä Mä sanoin, että varsinaisesti ei ole mitään mieltä, koska tanoin, ei, tämä on ihan ok bändi jatkaa toimintaa, että noin soittajakaverit on vieressä vaihtunut mulla moneen kertaan, bändit vaihtuu. Jos kokonaisuus toimii, niin ei siinä ole mitään ihan sama, kuka siellä laulaa. Ei se, sehän ei ole sama popera enää. Se, se, sen mä kyllä myönnän, että mä oon kuunnellut sitä sen verran niitä, niitä mitä näytteitä on ollut tuossa netissä ja tuolla. Mutta, mutta ok, jätkille ei mitään. Se, ihan, Jees, mm, ihan täyden tue, eikä se mitään, eikä mulle kuulu, mutta tanoin, hieno juttu, että bändi jatkuu kuitenkin. Ei se, tanoin, mä olin yhdessä vaiheessa vähän sitä mieltä, että olisi ollut parempi, että olisi lopettanut koko touhun. Mutta toisaalta, sitten kun mä sitä oikein olen miettinyt, niin, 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 on se hyvä toisaalta, että se jatkuu kuitenkin jossakin muodossa. Vaikka se on eri bändi sitten, että Juuri näin. ei se ole sama ajana. No otetaan tähän loppuun vielä semmoinen katse taaksepäin, että jos teidän pitäisi valita toistenne bändeiltä, eli Juha Popedalta ja Kari Epuilta lempilevyt, mikä syystä tai toisesta on eniten kolahtanut, niin mitä Juha sä sanoisit, mikä, mikä levy sulla nousee ensimmäisenä Popedasta mieleen? No kaikella kunnioituksella ehkä, pop, jos nyt ihan ihan silloin lailla ruvetaan tätä syvemmin miettimään, niin ehkä se pitäisi olla joku kokoelma, koska, Poperan koska niin kuin levyt on ollut välillä vähän epätasaisia. Et siellä on aina muutama ihan helvetin hieno biisi ja sitten aika paljon täytekamaa. Kyllä. Mut, mut tota, hönö. Ehkä tässä, jos niin kuin yksi yksittäinen levy pitää mainita, niin, niin kyllä se on ehkä semmoinen, joka tota, jonka nyt tässä ottaisin esiin. No, Okei. Okay. Kyllä mä tykkään Maximum Tietiä. Silloin tuli se levy, niin, niin, niin että on hyvä levy. Se, se, se jotenkin kolahti sen ensimmäisen levyn jälkeen. Se hy, hy, harppaus oli mun mielestä aika isokin jo. että Se soundimaailma ja ne, ne, ne biisitkin oli huomattavasti niin parempia. Akun on hyvä levy, mutta jotenkin se eniten on kolahtanut Maximum Tietiä. Se on muuten jännä, toi kyseinen levy, nyt kun on hyvin paljon seurannut Manserok keskusteluja ja fiilistelyjä somessa ja muualla, niin tämä kyseinen levy tuntuu olevan okay, epufaneille joo. sellainen niin kuin, hyvin, hyvin rakas. Kyllä. Monelle erityis, erityisasema, että usein just se nousee sieltä esiin. Joo. Et mielenkiintoinen, mielenkiintoinen, juttu. Mulla ja. oli, oli viime kesänä mahdollisuus, hyvin lyhyesti tapasin Pete Townshendin, eli The Who-yhtyeen, Piisin kitaristin ja oli, oli pakko hänelle näyttää Maximum J-tien kanta Kaivoin netistä puhelimeen Joo. sen ja näytin, että mit, mitä tykkää tästä. niin Katso sitä vähän ja jäi tavaamaan sitä, sitä JJ. Mikä, mikä, je, je, yritti niin kuin lausua että mikä tämä jee, je. No sitten siihen tuli siinä pyöri paljon ihmisiä, siihen tuli sitten niinku muuta, että se jäi nyt sitten hänelle arvotukseksi, että mikä tämä jee, jee on. Se pihtaus, että tänä päivänäkin miettii, että se jee, je on. Näin, näin uskon, uskon joo, siitä on kohta vuosi aikaa, niin joo. siinä on vanhuksella mennyt vuosi tätä miettiä se on hyvä, että eläkepäiville puuhaa. Sä oot muuten päässyt, kun sä tavannut John Fogertin. Kyllä, niin on kyllä. Nää... Se on Lapsuuden ihan. sankarit niin. on tavattu, että kyllä. ihan mahtavaa kyllä. siis. Suuri kiitos herroille haastattelutuokiosta ja tästä kaksi Eppu Popeda normaali läjäyksestä. Jos heitetään loppuun vielä nyt tämmöinen tosi revolverikysymys. Joku muisto... Manserok-ajoilta, levitysstudio, keikka, joku muu, mennään vaikka sinne 80-luvulle, voi olla sen jälkeenkin, mutta minkä te sitten jonkun muiston, mikä Manserokista, Manserok-aiheesta nousee mieleen? No, kyllä ky se ehkä, ehkä toi se ensimmäinen, la mitä me kutsumme laivareissuiksi, eli mm. tämä, mistä se saimaa ilmiö elokuvakin on tehty. Popedahan ei silloin vielä ollut ei, mukana. mutta, myöhemmin. Kyllä. Joo, missä oli tota Leskinen meidän Hassisen kone, niin eh ehkä se Hassisen kone nyt ei tähän aiheeseen liity, mutta oli kuitenkin mukana siellä. Ja, ja kyllä. Tota, siinä jotenkin olimme nuoria ja viattomia mm -hmm. ja si siinä ehkä, ehkä kiteytyi se semmoinen haavekuva sellaisesta tietynlaisesta rockveljeydestä, joka ei välttämättä ole etes totta, mutta, mutta tota, silloin se tuntui, se oli rockrauha ja rakkaus. Niin kuin aika, aika hienona tunteena siinä. Kaurismäki on onnistunut mun mielestä hirveän hyvin tallentaa sen myös, myös filmille, koska tämmöisiä hän siitä välittyy, kun katsoo teidän... Ja kyllä se siltä tuntui, tuntui. silloin. Sitä pystyy edelleen katsoa sitä filmiä ihan. Mä katson sitä aina silloin tällä. Mä tykkään sitä. Meidän, meidän, tota, meidän, meidän bändin esitykset siinä on koomisia. Meillä oli tämä Ramones-vaihe päällä. Me kaikki biisit on soitettu järjettömän nopeasti. <laughs> niin, no, mutta tosin miten tosi tiukasti. Soittaa, mutta tiukasti, muu... mutta joo, kyllä on, vaan joo. pystyy. Et ne on sillä pikkusen koomisen kuulosia tänä päivänä, joo, mutta, joo, mutta, joo, mutta, mutta se, on aika, aika, aika Kymmenen Hassisen kone oli todella kovassa iskussa Mutta oman aikansa kuva. Kyllä, ja, kyllä ja, se ja, on ja, mahtava muisto. Mitäs Kari? No kyllä mulle niin ensin kun oltiin Moskovassa parkin puistossa, niin siinä oli, siinä oli kyllä se jotenkin niin kuin, oli hienoa vetää powerabeesiä niin sinne yleisölle. Et olihan aikaisemminkin ollut jossain Kaivarissa, 12 000, mutta kuitenkin se oltiin eri maassa ja se eri kulttuuria ja kaikki. Ja kun saatiin innostuun siinä puolen välin kun soittiin Mozartin aineklainen natmusiikin. Niin se jälkeen ne innostuivat. Niin osaa soittaa noin jätkä. Oli klassista musiikkia. Silloinhan ne tuli, siihen eteen. alkoi tulla siihen eteen. Ne on ei saanut pidettyä niitä, että ne tuli siihen eteen sitten. Sitten oli sellaisia isoja ilmapalloja, karppane jollakin pumpulla laittoja heitettiin sinne yleisön se sai pompotella niitä. on sellaisia valokuvia. Niin se oli kyllä yksi hieno. Ja sitten tietenkin ne Libanonin reissut ja samoin tuulia, jolla kiertui. siinä on aika montakin, sli, mä en voi yhtä nostaa ylitteitä. Kyllä. Mutta kyllä siinä samoin se Eppujen kanssa tehty Eppu vuonna kiertuen, niin kyllä sitten jonkunnäköistä sellaista... Semmoista niin kuin yhteenkuluvasta oli kaikilla meillä niin, kuin niin semmoista, kyllä, että se, joo. semmoinen tunne siinä. Että... Tämä on aika hienoa, että tässä nousee, mistä on monesti puhuttu, mutta mikä ei todellakaan ole niin kuin mainospuhetta, että Manserokissa ei, se ei, se ei, on, se ei, se yhteisöllisyyttä kyllä. ja sellaista tiettyä veljeyttä ja yhteenkuuluvuuden tunnetta, niin kaikista näistä se teillä nousee esiin, mikä no, on tosi hieno juttu. Niin. Kaikki aulapaarista keikalle lähdöt, niin kyllä mä kun aulapaari ohittu, mä menin, kyllä mä muistelen niitä aikoja. Joo. Kyllä siinä oli oma juttu. No mutta tästä, no. tästä se huomaa, että... tehtiin kaikkia Eskisenkin kanssa ja Eppujen kanssa, niin mm. kaikki nämä on niin kuin sillä semmoista hienoa ollut. Se oli viattomuuden aika. Se oli viattomuuden aika. <laughs> näihin, näihin sanoihin ja näihin tunnelmiin on, mitä mainioin päättää. Suuret kiitokset keskustelusta. Kiitos. Kiitos, kiitos oikein paljon. Oli hieno. Museojuttu. Museokeskus Fabrikin podcast.